Tänään on tarkoitus puhua rokotusten turvallisuudesta ja me ollaan Miian kanssa jaettu tämä 2 tunnin sessio 3 osaan. Ensin käyn läpi rokotusten haittavaikutuksia Fimean näkökulmasta, eli katsotaan näitä viranomaisasioita. Sen jälkeen Miia puhuu rokottamisen turvallisuuden tutkimisesta erilaisin epidemiologisin menetelmin. Ja sitten se viimeinen jakso tässä sessiossa käsittelee erilaisia tapausselostuksia, joihin olemme itse törmänneet ja yritetään niitä yhdessä sitten ratkoa, että onko kysymyksessä rokotusten aiheuttama haitta tai jotain muuta. Ja tosiaan lähettäkää kysymyksiänne Niinalle sitä mukaan, kun niitä nousee tässä asioita käsitellessä. Eli kun me puhutaan rokotusten haittavaikutusilmoituksista, niin siinähän tämä toiminta on lakisääteistä. Uuden tartuntatautilain mukaan, joka tuli voimaan maaliskuussa 2017, rokotteiden haittavaikutusilmoitusten käsittely siirtyi täältä meiltä THL:stä Fimealle lääkkeiden haittavaikutusrekisterin yhteyteen. Ja siinä sanotaan, että terveydenhuollon ammattihenkilöllä on salassapitosäännösten estämättä oikeus ilmoittaa toteamastaan tai epäilemästään rokotteen tai rokotuksen haittavaikutuksesta lääkealan turvallisuus- ja kehittämiskeskukselle. Ja aikaisemminhan tämä oli niin, että se ei ollut oikeus, vaan se oli velvoite, että terveydenhuollon ammattilaisen piti, oli ikään kuin pakko tehdä tämä ilmoitus. Mutta nykyään tämä haittavaikutusilmoittaminen pohjaa vapaaehtoisuuteen yleensä siitä, mitä lääkkeiden haittavaikutusilmoituksen menettelystä ollaan säädetty, ja rokotteethan kuuluu siihen. Ja sen keskeisenä tarkoituksena on havaita aiemmin tunnistamattomia harvinaisia haittavaikutuksia, niin sanottuja signaaleja, jatkoselvitystä varten. No, se nimenomaan sen tarkoitus on se, että se toimii tämmöisenä hälytysjärjestelmänä, se tuottaa turvallisuussignaaleja. Se on osa tärkeää lääketurvatoimintaa, joka tunnistaa, arvioi ja ehkäisee haittavaikutuksia. Se signaalin syntyminen, se aha-elämys, että tässä saattaisi olla rokotehaitta, niin se ei vielä tarkoita sitä, että siinä olisi varmuus, että lääke tai rokote aiheuttaa sen haitan, vaan tuo mahdollinen syy-seuraussuhde, niin se pyritään selvittämään sitten jatkokeinoin, ja siitä Miia kertoo tarkemmin sitten, mitä ne ovat. Nämä Suomessa teidän tai kansalaisen ilmoittamat haittavaikutukset, ne tallennetaan Fimean haittavaikutusrekisteriin ja ne lähetetään sitten Euroopan lääkevirastolle EMAan, jonka kautta epäilyn lääkkeen myyntiluvan haltija sekä Maailman terveysjärjestön haittavaikutusrekisteri saa ilmoitukset tietoonsa. Ja näistä tietokannoista sitten etsitään signaaleja, haittavaikutusilmoitusten tiedot, ne käsitellään myös määräaikaisissa turvallisuuskatsauksissa, jossa käydään läpi kaikki siitä valmisteesta kertyneet tiedot ja arvioidaan hyöty-haittatasapainoa määräajoin. Ja tämä johtaa sitten siihen, että sanotaan, että rokotteen käyttöä voidaan jatkaa normaalisti tai sitten tarvitaan ehkä lisäselvityksiä. Ja näitä haittavaikutushavaintoja, niitä käsitellään useimmiten EU-tasolla, että maatasolla käsittely on aika lailla harvinaista, vaikka toki mekin näitä tietoja louhitaan. Kaikki kansalaiset ja ei-kansalaisetkin niin pääsee katsomaan näitä EU:n tietokannassa sinne ilmoitettuja haittaepäilyjä. Ja tässä on tuo sivusto, josta pääsette eteenpäin ihan suomen kielellä askeltaen katsomaan, että minkälaisia haittoja on sitten sinne Euroopan lääkeviranomaisen EUDRA Vigilance-tietokantaan ilmoitettu. Ja sieltä saa rokotekohtaisesti ja myöskin diagnoosikohtaisesti näitä tietoja ulos. Miksi tämä haittavaikutusten ilmoittaminen on tärkeää? Se on tärkeää sen vuoksi, että rokotteitahan annetaan yleensä täysin terveille ihmisille, mukaan lukien vauvoille ja lapsille. Ja silloin, kun rokotteita annetaan terveille väestölle, niin silloin hyötyjen on oltava huomattavasti suuremmat mahdollisiin haittoihin verrattuna. Ja
meidän pitää muistaa se, että täysin haitatonta rokotetta ei ole olemassa. Aina on jonkinlaisia haittoja, joista valtaosa tietysti on lieviä ja ohimeneviä, mutta että näistä on hyvä olla tietoinen. Ennen kuin rokotteen valmistaja saa myyntiluvan, niin rokotteen teho ja turvallisuus on pitänyt osoittaa laajoin kliinisin tutkimuksin, jossa rokotetta annetaan yleensä kymmenille tuhansille vapaaehtoisille tutkimushenkilöille. Ja sitten sen myyntiluvan myöntämisen jälkeen rokotetta saa huomattavasti suurempi ja monimuotoisempi joukko potilaita ja muita kuin potilaita, erilaisia terveitäkin ihmisiä, joilla ei ole mitään terveydellisiä riskejä tiedossa. Ja on mahdollista, että harvinaisimmat haitat tulee esiin vasta kun tätä valmistetta on käyttänyt riittävän suuri määrä ihmisiä. Ja niinpä haittavaikutuksia saattaa löytyä vielä vuosia markkinoille tulon jälkeen. Tässä kuvassa, jonka lainaan tuolta SICK-lehdestä, jota Fimea julkaisee, niin tässä viimeisimmässä numerossa Mia ja minä ollaan kirjoitettu juttu rokotteiden turvallisuuden tutkimisesta, ja siellä näette kaavakuvan muotoisesti, miten rokotetta tutkitaan ennen kuin se saa rekisteröinnin ja myyntiluvan sen käyttöön laajasti väestössä. Pre-kliiniset tutkimukset tehdään laboratorioissa ja eläimillä, ja kun ollaan löydetty sellainen rokoteantigeeni, joka arvellaan, että antaisi tehoa ja suojaa, niin se viedään faasi ykköseen, jossa on kysymys sitten immunogeenisuuden ja turvallisuuden tutkimisesta noin maksimaalisesti 80 terveellä, useimmiten aika nuorella henkilöllä, ei kuitenkaan lapsilla, vaan nuorilla aikuisilla. Faasi kakkosessa sitten, jos toi faasi ykkönen on ollut onnekas, niin jatketaan tutkimuksia niin, että päästään katsomaan sen immunogeenisuutta laajemmassa ryhmässä ja samalla myöskin turvallisuutta tutkitaan koko ajan. Ja jos rokote osoittautuu hyvin immunogeeniseksi, niin sitten jatketaan näihin tehotutkimuksiin, joissa sitten kysytään, että vaikuttaako se immunogeeninen ja turvallinen, toivottavasti turvallinen rokote ihmisiin sillä tavalla, kun halutaan, että suojeleeko se siltä taudilta, miltä sen sitten pitäisi aikanaan suojella. Ja silloin puhutaan semmoisesta otoskoosta, joka hipoo jopa 60 000 tutkittavaa. Ja sitten kun kaikki nämä vaiheet, askeleet on käyty läpi, niin lääkeviranomainen tarkistaa tutkimustulokset ja toteaa ne toivottavasti riittäväksi ja sitten antaa sille rokotteelle rekisteröinnin kautta myyntiluvan, ja sen jälkeen sitten viranomainen pyytää myyntiluvan haltijaa useissa tapauksissa tekemään tarkennettua turvallisuusseurantaa, jotta sitten pystyttäisiin havaitsemaan näitä mahdollisia haittavaikutuksia sen lisäksi, että tietysti ollaan myöskin kiinnostuneita näkemään, että se todella toimii todellisessa elämässä. Paljon puhutaan tällä hetkellä real world data, todellisen elämän datasta, ja tätä hyödynnetään sitten, kun vastataan näihin lääkeviranomaisen kysymyksiin, toimiiko rokote sillä tavalla, kun sen halutaan toimivan. Ja jotta ymmärrettäisiin sitten, että minkälaisia otoskokoja tarvitaan, jotta nähdään haitan lisääntyminen, niin otin tähän tämän vanhan kalvon, jota monet teistä on varmaan jo nähneetkin useampaan otteeseen, mutta se on vain muistutus siitä, että miten tuo tutkimuksen voima ja kyky löytää haittatapahtuma, miten ne liittyy toinen toisiinsa. Jos nyt ajatellaan, että halutaan nähdä esimerkiksi kuumereaktion, jota oletetaan, että se on 5% olisi kuumetta, eli 500, niin normaaliolossa tulisi kuume. Jos me haluttaisiin olla niinkin varmoja, että me pystytään havaitsemaan sen kuumeen ilmaantumisen kaksinkertaistuminen 10%, niin silloin meille riittää tuommoinen 1000 tutkittavan määrä. Mutta sitten jos me puhutaan paljon harvinaisemmasta tapahtumasta, sanotaan, että esimerkiksi jostain kouristuksesta, niin 0,1% ilmaantuvuus, eli 1/1000. Jos me halutaan nähdä tämän kaksinkertaistuvan ja me halutaan, että se tutkimuksen
voima on riittävä, mitä katsotaan, että se antaa merkitseviä tuloksia, niin silloin me tarvittaisiin tämmöisen tutkimuksen tekemiseen 50 000 tutkittavaa. Ja tässä vaan näkee sen, että jos nyt sitten meillä on sellainen haittatapahtuma, joka on vielä harvinaisempi, joka on harvinaisempi kuin 1 per 1000, niin silloin me tarvitaan paljon enemmän, monia kymmeniä tuhansia rokotettuja, jotta me nähtäisiin tällainen ilmiö. Ja tämä on se syy, minkä vuoksi hyvin harvinaiset haitat harvoin tulee esille tässä ennen rekisteröimistä tehdyissä tehotutkimuksissa. Ja tämä taas korostaa sitä, minkä vuoksi me käytännön työntekijät sitten joudutaan olemaan valppaita ja seuraamaan rokottamisen jälkeisiä tapahtumia ja ilmoittamaan niitä sitten tarpeen tulle. No, milloin te sitten ilmoitatte näistä haitoista? Fimea toivoo, että he saa nimenomaan vakavista, odottamattomista, uusien valmisteiden haitoista tietoja. He ei halua tietoa jokaisesta kuumereaktiosta, joka tulee ihan jo tunnetusti asioista, joita jo tiedetään ja jotka ei ole vakavia, niin niistä he eivät toivo, että me ehdoin tahdoin lähetetään, koska muuten he hukkuisi näihin ilmoituksiin, mutta nimenomaan näistä tapahtumista, eli vakavista, joita määritellään kuolemaa tai henkeä uhkaava sairaalahoitoon, pysyvään haittaan tai epämuodostumaan johtaneet haitat, niistä erityisesti. Tai sitten, jos on jotain hyvin odottamatonta, että se, mitä emme tiedä, että olisi aikaisemmin liittynyt rokotteen antamisen yhteyteen, poikkeaa joko laadultaan tai voimakkuudeltaan valmisteyhteenvedossa mainituista havainnoista, niin näistä toki halutaan tietää hyvinkin herkällä liipasimella. Ja uusissa rokotteissa johtuen just näistä, että ei vielä välttämättä tiedetä koko haittakirjoa, niin niistä hyvin herkästi myös. Lääkkeiden kohdalla yhteisvaikutukset on tärkeitä, rokotteiden kohdalla harvemmin. Ja jos haitan esiintymistä, jos näyttää ilmoittajan mielestä lisääntyvän, sanotaan, että te olette ottaneet uuden influenssarokotteen käyttöön ja sitten yhtäkkiä te saattekin paljon tietoon, että on tullut kuumereaktioita paljon enemmän kuin mitä olisitte odottaneet, niin silloin ilman muuta kannattaa tehdä ilmoitus. Ja jos te epäilette, että haittavaikutus liittyy jonkin lääkitys- tai yliannostukseen tai myyntiluvasta poikkeavaan käyttöön, niin nämä on myöskin niitä tilanteita. Ja tässä muistuttaa Fimea meitä, että pelkkä epäily siitä haittavaikutuksesta riittää. Että se ilmoittaminen perustuu vapaaehtoisuuteen, siihen huoleen, mikä syntyy, että tämä saattaisi olla rokottamisesta johtuva. Te voitte tehdä sen tai asiakas, potilas voi itse myös sen tehdä. Että ei rajata, sitä ei ole rajattu terveydenhuollon ammattilaisiin. Ja tämä on semmoinen ehkä väärinymmärrys, mikä edelleen vielä rokotettavien keskuudessa saattaa vallita, että he ajattelee, että terveydenhuollon ammattilaiset on se pullonkaula sen ilmoituksen tekemiseen, mutta näin ei ole. Että jos ihminen itse tai hänen vanhempansa tai huoltajansa on huolissaan siitä, niin hän voi myöskin itse tehdä Fimealle tämän haittailmoituksen. No, miten se ilmoitus sitten tehdään? Tuolla Fimean verkkosivuilla, niin siellä on täytettävissä ja tulostettavissa ilmoitus ja se voidaan lähettää Fimean lääkkeiden haittavaikutusrekisterin postitse tai sitten turvasähköpostilla tuohon fimea.ev@fimea.fi osoitteeseen, joka löytyy ohjeineen sieltä Fimean verkkosivustolta. Ja lomake näyttää tämmöiseltä, se on varmaan monelle teistä tuttu. Ja koska se pitää sisällänsä henkilökohtaisia tietoja, ne on salassa pidettäviä, sen vuoksi tuo turvaposti on sitten se työväline, jos haluatte sen sähkössä lähettää. Ja meiltä usein on kysytty sitten, että mikä tämä työnjako THL ja Fimean välillä on. Että aikaisemmin THL keräsi näitä ilmoituksia, mutta että tällä hetkellä Fimea on se, joka vastaa tästä turvallisuusseurannasta
ja ilmoitukset sen vuoksi menee sinne, mutta että Fimea ja THL tekee yhteistyötä. THL jatkossakin on tartuntatautien vastustamistyön ja rokotusten asiantuntijalaitos, ja me Fimean kanssa yhdessä sitten näitä haittasignaaleita tutkitaan ja selvitetään. Fimea ei anna neuvontaa rokottamisen ongelmatilanteessa tai jatkorokottamispäätöksiin liittyen. Kysymykset niihin niin primääristi kuuluu teille ja niille lääkäreille, jotka toimii terveydenhoitajien tukena. Toki meille voi soittaa ongelmatilanteessa ja pyritään niitä sitten yhdessä ratkaisemaan, mutta että ongelmatilanteet ja jatkorokottamiset on parasta tehdä siinä kliinisessä yksikössä, missä tunnetaan asiakkaan potilaan asiat parhaiten. On myöskin hyvä muistaa se, että Fimean haittavaikutusilmoitusjärjestelmä ei ole kytköksissä lääkevahingon tai potilasvahingon korvausmenettelyihin, vaan siihen on ihan omat prosessinsa ja tiedot, miten heihin otetaan yhteyttä, löytyy sieltä THL:n verkkosivustolta rokottamisosion alta. No, kuinka paljon näitä haittavaikutusilmoituksia Fimea on nyt vastaanottanut viime aikoina? Tässä on 2018 luvut, jotka sieltä saattaa joku ilmoitus vielä roikkua, ja sen vuoksi niin Tiina Karonen on tuohon laittanut, että noin määriä nämä täydentyy tässä kevään mittaan. Yhteensä Fimea on vastaanottanut 740 ilmoitusta, joista valtaosa on liittynyt influenssarokotteisiin, koska niitä määrällisesti annetaan meillä vuosittain kaikista eniten näistä rokotuksista. Pneumokokkirokotteissa 80 ilmoitusta, vesirokkorokotteissa 68, DTaP-IPV 51, hinkuiskarokotteista sisältäviin 43, ja MPR-rokotteista 42, DTaP-IPV HIB 40, hepatiitti AB 31 ja HPV-rokotteisiin noin 30, rotaviruksiin noin 29. Ja näistä ilmoituksista noin vajaa neljännes on ollut luonteeltaan vakavia, joka tarkoittaa sitä, että ne on johtaneet sairaalahoitoon tai sitten pysyvään tapahtumaan. Ilmoittajista valtaosa on ollut terveydenhoitajia tai sairaanhoitajia. Jonkin verran myöskin lääkärit on ilmoittaneet. Kuluttajilta on tullut myöskin jonkin verran ja farmasisteilta, apteekeista sitten myöskin muutama ilmoitus. Jos katsoo niitä näiden oireiden mukaisesti, niin näette, että iso osa haitoista on rokotuskohdan reaktioita, mikä on täysin odotettu reaktio, ja kuumetta ja väsymystä. Mutta sitten siellä on myöskin päänsärkyä, huimausta, erilaisia tuntoaistiin liittyviä parestesioita tai hypostesioita. Kipu rokotusraajassa, lihasnivelkivut ja sitten tietysti rokotuspaikan punotus ja nokkosokkoa ja kutinaa. Mutta sitten on myöskin systeemioireita, kuten oksentelua, pahoinvointia, ripulia tuon kuumeen lisäksi. Ja sitten erilaisia muita harvinaisempia oireita. Jos sitä katsoo sitten taas rokotekohtaisesti, että mitkä on ollut tyypillisimpiä ilmoitettuja haittaepäilyitä eri rokotteille, niin näette, että anafylaksiasta kaiken kaikkiaan tullut 15 ilmoitusta, ja niitä on erityisesti nähty influenssarokottamisen yhteydessä. Siellä influenssarokottamiseen liittynyt myöskin rokotusraajan kipuja. Vesirokkorokotteelle on ollut tyypillistä vesirokkoihottuma tai vyöruusun puhkeaminen. HPV-rokottamisessa niin heikotus ja jalkojen voimattomuus on ne, mistä on eniten ilmoitettu. Ja rotavirusrokotteessa suolistokanavan erilaiset oireet, ripuli ja oksentelu.